Tervetuloa mukaan sarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Tämä on kysymys, jonka soisi kiinnostavan kaikkia seurakuntia laidasta laitaan, että miksi jumalanpalveluksissa on vain ikäihmisiä ja miksi nuoret ikään kuin ottavat etäisyyttä ja Helsingissä nuoret eivät enää juurikaan tule mukaan kirkon eri toimintoihin. Mä olen tätä seurannut, mä olen itsekin tuomiokirkkoseurakunnan seurakuntaneuvostossa Helsingissä ja tämä on aika huolestuttava trendi, että Helsingin alueella niin tuomiokirkkoseurakuntaan kuuluu jo reippaasti alle 50% ihmisistä, kun se vielä joitakin sukupolvia sitten oli 80%, että se on kerta kaikkiaan romahtanut. Ja sitten tämä, että ihmisten niin kuin luottamus Jumalan sanaan niin on pudonnut. Että mä olin itse arvioinut, että seurakunnissa tai yleensä Suomen maassa, niin noin 2% väestöstä tällä hetkellä uskoo Raamatun mukaisesti. Sehän oli aikanaan joskus ennen 1700-lukua niin vielä hipo lähes 100%, että ateismi oli hyvin harvinaista. Mutta nyt se on tullut tilalle tämä, miksi mä sanon 2%, niin kyllähän seurakunnissa on enemmän ihmisiä, mutta ne on tämmöisiä teistisiä evolutionisteja, jotka on heittänyt pyyhkeen kehään ja ajattelee, että he on niin kuin mennyt tähän kuoroon näiden ateistien maailmankuvan kanssa, että he ajattelee, että niillä on semmoinen Jumala, joka on niin kuin hyväksyy kaiken ja hyväksyy synnin ja hyväksyy Darwinin ja hyväksyy ihan mitä vaan. Ja on sitä mieltä, että he esittävät, että miksi Jumala ei olisi voinut käyttää 4000 miljoonaa vuotta ihmisen kyhäämiseen jostakin bakteerin kaltaisista alkusoluista. Niin, kysymys on, että miksi Jumala olisi niin tehnyt, koska hän on kaikkivaltias. Jumala sanoo ja tapahtuu. Että Raamatun Jumala on semmoinen, että Raamatun Jumalahan on Jeesus, niin kuin selkeästi Raamatusta ilmenee, niin Jeesus sanoi haudassa 4 päivää mädäntyneelle Lasarukselle, joka ruumis haisi jo. Jeesus sanoi, että tule ulos Lasarus. Jumala luo sanallaan, Jumala sanoo ja tapahtuu. Että niin kuin on Raamatun mukainen Jumala ja sitten on näitä itse tehtyjä jumalia. Monet niin kuin kuvittelee olemassa uskossa ja he rakentaa itselleen semmoisen Jumalan, joka lähinnä palvelee heidän omia rukousaiheitaan ja päämääriään ja käyttäytyy niin kuin he haluavat, että Jumalan olisi käyttäydyttävä, mutta he eivät tajua, kenen kanssa ovat tekemisissä, että Jumala on kaikkivaltias ja Jumalan kanssa ei kannata asettua poikkiteluun, sillä Raamatussa sanotaan myös, että hirmuista on langeta elävän Jumalan käsiin, että ei se ole mitään niin kuin leikkiä eikä armon alennusmyyntiä, niin kuin usein näkee kaupiteltavan. No, tämä teologinen puoli on hyvin tärkeä, että ymmärrä, että ihmiset vihaavat Jeesusta. Jeesus sanoi sen itse. Ihmiset vihaavat Jeesusta. Miksi vihaavat? Koska Jeesus osoittaa, että heidän tekonsa on pahat, että pitäisi tehdä parannus. Niin tämän takia tämä asia on niin vaikea ja uskotaan mihin tahansa, kun ei vaan tarvitse uskoa Jeesukseen. Kuka rakensi solun monimutkaiset koneet? Solussahan tarvitaan vähintään 400 hyvin monimutkaista konetta, jotka huolehtii aineenvaihdunnasta. Ja se tarkoittaa sitä, että sen tapahtuman, mihin muuten voisi mennä 1 vuotta johonkin reaktioon, niin se tehdään niin kuin miljoonasosa sekunnissa. Eli sellaisia koneita, jotka pystyy niin kuin jonkun pyörimään 1 000 000 kerrosta sekunnissa, että rakentamaan niin kuin miljoona tuotetta sekunnissa, niin ne on sellaisia koneita, joihin ihminen ei pysty koskaan tekemään sellaisia koneita, mitä solu on täynnä. Sekin kertoo siitä nerokkaasta suunnittelusta, että voidaan kysyä, että kuka rakensi solun monimutkaiset koneet. Puhuin tuosta ribosomista edellisessä jaksossa. Ribosomihan on se kone, joka näistä molekyyleistä, aminohapoista ja tekee niitä proteiineja, niin se on se monimutkainen kone, joka on tässä kuvassa. Ja ilman tätä konetta niin ei olisi elämää. Että tämä niin kuin yhdistää ne
aminohapot proteiiniksi poistamalla siitä sen veden välistä ja estämällä sen haarautumisen, pistää ne oikeassa järjestyksessä, että tässä ribosomissa on kymmeniä erilaisia osia elämän kannalta. Ne on kaikki ehdottoman välttämättömiä. Tämä on se proteiineja rakentava ribosomi, niin ne on asennettava täsmälleen oikeille paikoille. Tämä on niin monimutkainen kone, että ei ihminen tämmöistä pysty tekemään. Ja tämä tekee lujaa vauhtia niitä proteiineja, eli sun valkuaisaineita. Niin kysy opettajalta, että kuka rakensi ribosomin, niin saat aikaan hyvän keskustelun, että ei sitä kukaan tiedä eikä ymmärrä. Kuka kuljetti oikeat tavarat kokoonpanolinjalle? Mistä tuli muotti, mihin moottori valettiin? Vähän niin kuin adapterin molekyyli tarvitaan siihen väliin tämmöinen tRNA eli transfer RNA, eli se kuljettaa sen aminohapon tonne aina oikeaan paikkaan ja katsoo tuon ribosomissa, että mihinkä tämä kuuluu, että tulee oikeaan järjestykseen, niin nämä on kaikki koodattuja ja ne pitää dekoodata. Siinä on niin tuommoinen tunnistekoodi, että se tulee oikeaan paikkaan ja sen pitää osata lukea, että tässä muutetaan, niin kuin, tässä siirrytään kielialueelta toiselle, että tässä siirrytään DNA eli perimän kielestä, jos on 4 kirjainta A, T, G ja C, niin siirrytään tuonne RNA-kielelle, jossa sitten 1 kirjain vaihtuu ja sitten siirrytään sitten siitä tämän dekoodauksen avulla tuonne 3. kieleen eli proteiinikieleen eli tämmöiseen aminohappokieleen. Että sä huomaat, että tässä niinku on tämmöinen informaation kulku, tulee koodattu nauha, sieltä dekoodataan ja siirretään toiseen kieleen. Tässä siirrytään niinku DNA-kieleltä tämmöisen RNA-kielen välityksellä proteiinikielelle. Että sä huomaat, että tämä on sitä tietojen käsittelyä, joka on hyvin nopeata ja monimutkaista tällaisessa koneessa. Niin olisi niin hyvä sanoa niin koululaisille, että mitä tässä niin oikeasti tapahtuu, että tässä käytetään koodikieltä ja siirrytään kielialueelta toiselle, että ei tämä ole niin mikään simppeli juttu. Tosin se toimii kuin unelma, kun Jumala on se suunnitellut, mutta ilman sitä, että joku on koodannut tämän järjestelmän, niin ei tapahdu mitään. Että se on juuri se elämän informaatio, joka on tässä se 1000 taalan kysymys, että se koodattu, kryptattu informaatio, se voi tulla ainoastaan älykkäästä lähteestä. Tämä on niin kuin selvä asia. Mikään noppapeli tai sattuma ei tuota tämmöisiä kryptattuja koodeja, jotka dekoodataan, eikä kerro, miten tällainen monimutkainen, valtavan monimutkainen kone, joka tekee nämä proteiinit, ribosomi, niin kuka on sen pistänyt kasaan, niin ei ihminen pysty muuta kuin ihmettelemään, ei ihminen pysty rakentamaan tämmöistä molekyyliä. Leikataanko ja liimataanko solujen tietonauhoja? No sitten kun sulla on se nauha, niin tässä kuvassa näkee, miten se nauha käännetään sekundääriseksi rakenteeksi, tertiääriseksi rakenteeksi ja kvaternääriseksi rakenteeksi, niin se pitää niin kuin se aminohappoketju taiteltava huolellisesti tämmöisen muotin eli kaperonin suojassa. Että se on tämä just mitä mä vedin tätä nauhaa täältä teipistä, niin se takertuisi ihmeelliseksi sykkyräksi, ellei sitä taiteltaisi erittäin huolellisesti ja taitavasti ja suojattuna, koska näitä teippinauhan pätkiä on siellä tuhansittain, ettei ne mene sekaisin, niin siellä pitää olla tämmöinen muotti, jota kutsutaan kaperoniksi. Ja se muottikin pitää muotoilla. Se muotti, niin kuin jos sä oot valannut joskus jotakin muottiin, niin sä tiedät, että miten huolellisesti se muotti pitää muotoilla sekin. Tämä menee yhä monimutkaisemmaksi ja monimutkaisemmaksi, mitä syvemmälle yksityiskohtiin sä menet, että semmoiset väitteet, mitä tuolla oppikirjoissa on, että heität nyt jotakin molekyylejä johonkin lämpimään lätäkköön ja sieltä sitten tulee proteiineja, niin se on hullutusta tämmöinen väite. Ei siinä kerrota ollenkaan, että mitä siinä niin kuin täytyy tapahtua. Ja sitten tämä tietonauha, mitä sieltä tulee, niin se pitää käsitellä, että nykyään me tiedetään, että kun sieltä perimämolekyylistä
tuotetaan joku informaationauha jostakin kohtaa. Ennen puhuttiin geeneistä, nyt ei puhuta geeneistä. Geenejä ei oikeastaan ole, vaan meillä on geenialueita. Niin siitä geenialueesta voidaan tuottaa vaikka 1000 tuotetta riippuen siitä, mistä kohtaan sä otat sen nauhan siitä geenialueesta. Ja sitten saat sen nauhas, niin se viedään leikkauspöydälle. Sieltä poistetaan niinku aina joitakin osia, liitetään yhteen. Se on sitä leikkaa liimaa juttua, että ennen kuin se lopullinen tuote laskustetaan, että ei näistä niinku puhuta, että siis sä ymmärrät, että tämä on kaikki se, mitä aikanaan opetettiin biologiassa, niin se on täysin vanhentunut, että siellä oli yksi geeni ja yksi proteiini. Ei se ole ollenkaan niin, vaan siellä on geenialueita, joista luetaan sen mukaan, mitä milloinkin tarvitaan. Aistit kertoo, mitä tarvitaan, tähän palataan vielä. Ja sitten siitä leikataan ja liimataan niin tällainen tuote, mikä juuri silloin halutaan. Eli mä toistan vielä, että yhdestä geenialueesta voidaan tuottaa vaikka 1000 erilaista proteiinia sen mukaan, että mitä tarvitaan. Ja se ohje siihen, että mitä sieltä tulee, niin se tulee sen geenialueen ulkopuolelta. Että meillä on kokonainen tämmöinen epigeneettinen tietovarasto, että se DNA ei oikeastaan ole tässä kovinkaan aktiivinen, vaan se on vain sen perustietovarsto. Ja sitten meillä on tämä epigeneettinen tiedosto, jota on monia, joka sitten kertoo, että mitä sieltä niin kuin otetaan sieltä raudasta, minkälaista softaa käytetään. Ja tämä on todella monimutkaista tämä tietojen käsittely, tämä leikkaa liimaa. Tässä kuvassa näkyy tällainen spliseosomi. Mä en mene yksityiskohtiin, mutta tuolla vasemmalla laidalla näkyy se lopputuote. Se on tuollainen hyvin monimutkainen taitettu molekyyliketju, missä on kaikenlaisia kupruja. Ja se on juuri sitä varten, mitä tehtävää silloin se on suunniteltu. Ja se on sitten leikattu ja liimattu tuollaisen spliseosomikoneen avulla siitä nauhasta, mikä on tulostettu siitä perimämolekyylistä. Ja tämä spliseosomi on se on, jos mahdollista, niin se on vielä monimutkaisempi kone kuin toi ribosomi, että se on tänne leikkausliimauspöytä, että siitä katsotaan, että mitä nyt tarvitaan tähän hätään ja se, että miten se elimistö osaa sieltä softasta, eli tästä epigeneettisestä tiedostosta valita, että mitä pätkää sieltä DNAsta se luetaan milloinkin, niin, ja miten se ymmärtää sen, niin nämä on kaikki avoimia kysymyksiä ja solu nyt vaan toimii silleen, että se tarkkailee ja monitoroi ympäristöään jatkuvasti, että onko mitä ruokaa tarjolla, paistaako aurinko, rupesiko sataa lunta, miten sääolosuhteet muuttuu ja sen mukaan otetaan tiettyjä ohjelmia käyttöön. Että se on hyvin jännä, että jos esimerkiksi sun isoäitis on syönyt pettuleipää, niin siinä isoäidin muistiin on jäänyt sellainen ratkaisu sinne epigeneettiseen ohjelmaan, että jos sinä sitten joutuisit nälänhätään, niin sä selviäisit siitä paremmin, koska sinne muistiin on jäänyt se pettuleivän syönti, niin se pystyy sitten antamaan sulle sen mahdollisuuden säilyä hengissä pettuleivällä paremmin kuin muiden kavereiden. Että tämä on semmoinen uusi aarreaitta, tämä epigeneettinen tiedosto, että aletaan vasta vähitellen ymmärtää, että mitä siellä oikein tapahtuu ja miten sieltä softaa valitaan ja miten se softa niin kuin varastoidaan muistiin ja miten se siirtyy sukupolvelta toiselle monen sukupolven päähän, niin tämä on hyvin jännittävä alue ja tämän takia on niin kuin aivan päivän selvä asia, että luominen on totta, äskettäinen luominen on totta, muuten biologiassa ei ole mitään järkeä, eikä myöskään Raamatussa ole mitään järkeä, ellei äskettäinen luominen ja samoin lankeemus ole totta. Evoluutio ei voi missään tapauksessa olla totta ja tämä moderni tiede ja tieteellinen menetelmä vahvistaa sen viiltävällä tarkkuudella, että evoluutioteoria Darwinin peli on pelattu. Kiitos kun olit mukana. Jatketaan tätä jännittävää tutkimusta seuraavassa jaksossa. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.